tommonen jouluvalo, minkä tein aikaisemmin ison, niin mä tein nyt semmosen pienemmän. Mulla taitaa semmosen olla sopivasti valotkin. Mulla on pleksiä vielä vähän jäljellä. Tässä. Jos tästä tekisi semmosen, olisiko 10 senttiä. Aika pieni. Olisiko tehdä 15 senttiä? No niin, tehdään 15 kuutio. Tällä kertaa tein sen tuolla Dremelillä, kun se on vähän tarkempi kuin tuo siirrekkeli, se vähän heitti joka viiva ja niin vähän vaikeampi. Niin joo, leikataanpa tuolla Dremelillä nyt tämä. Hän tekee tämmöstä palaamaton polvista. Ei haittaa. Pistetäänpä vetäjiä. Joo, laitetaanpa nämä valot tänne kiinni, tai topparit, sitten näillä palasilla vaan. Testataan. Toimii. Se on pikkusen rosoiset nämä reunat, niin mullahan oli tämmönen kone. En tiedä saisiko tällä sillä sievästi. Tää on kyllä ihan hyvä tähän hommaan.